Hei, olen Marja-Liisa Seppälä Kansalliskirjaston kuvailusääntöpalvelusta. Tässä koulutusvideossa käsittelen uudistuneen RDAn käsitettä edustava ekspressio. Uudistuneen RDAn teoksen elementit eivät aina riitä tekemään teoksesta riittävän yksilöllistä. Edustava ekspressio lisää teoksen tunnistettavuutta sekä kuvailussa että tiedonhaussa. Edustava ekspressio on useimmiten aineiston ensimmäinen ekspressio. Teoksen elementteihin, joiden nimeen sisältyvät sanat edustava ekspressio, voidaan sisällyttää tietoja vastaavista edustavaksi valitun ekspression elementeistä. Edustavan ekspression elementit eivät ole pakollisia, vaan niitä merkitään kuvailuun tarvittaessa. Mark 21 kuvailuun edustava ekspressio ei vaikuta. Kun kuvailun rakenne tulevaisuudessa muuttuu lähemmäksi RDAta ja RDAn entiteetit kuvaillaan erikseen, edustava ekspressio voi lisätä yhteen toimivuutta linkitetyn datan tietomallien, kuten Bitframein kanssa. Edustavaa ekspressiota on käsitelty RDA-tulkitin ohjeistusosion kohdassa edustavat ekspressiot. Myös entiteettiosiosta teosentiteetin elementtikohtaisilta sivuilta löytyy ohjeita edustavan ekspression elementtien merkitsemisestä kuvailuun. Kiitos.